Huomenna mennään Legion Gym Hämeenlinnaan. Markkinoidaan Hämeenlinnan parhaana salina. Mä voisin muuttaa Hämeenlinnaa pelkästään tämän salin takia. Ja pointtina tässä on vaan maksimoida se venytys. Sen takia tää tehdään makuulteen. Ihan jäätävä sellainen revitty olo. Siellä on maksimaalinen lihasvaurio tapahtunut. Siitähän se kehitys tulee. Ja mä herrasmiehenä otin pelkän kameran ja Nelli. Tultiin muutamaksi päiväksi viettää joulua. Got me reaching out, and do you see you got me falling in more times than I can get out. Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I to keep you down in the deep of my mind? I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you. Käytiin just Legion Gym Riihimäellä reenaa. Oli aika hyvä sali. Olen käynyt aikaisemminkin tuolla, mutta Nellin eka kerta, mikä oli MP. No yllätyin positiivisesti. Varsinkin tälleen voimanostajana on aika isot kriteerit aina salien suhteen. Että onko siellä hyvät tangot ja räkit, levypainot. Niin oli kyllä oikeasti tosi hyvät. Noniin, siitä kuulitte. Otetaan uusi yritys. Loppu virta äsken kesken. Niin, huomenna mennään Legion Gym Hämeenlinnaan, mitä markkinoidaan Hämeenlinnan parhaana salina. Olen siellä Legion Hämeenlinnassa käynyt aikaisemminkin, mutta nyt se on Nellille eka kerta. Jep. Riksussa ollaan tosiaan sen takia, koska mä oon kotoisin itse Tervakoskelta. Ja tää on oikeastaan tällä hetkellä tää Riksun Legioni niin lähin sali, mikä on käymisen arvoinen, koska mun rakas OG-kotisalini First Gym Tervakoski sulkeutui joku kuukausi sitten, niin nyt ollaan evakossa. Ja pullahan antaa periksi, ettei se tarvitse olla täydellinen. Aika ohkainen sen takia, että se ei muuten taitu päällekkäin. Nimittäin nousee ihan mauttomasti. Siis... No niin, se on siinä. Sitten siihen se tähän. Mihin tää menee? Täällä. Tasaisesti vaan kaikkialla vai? Joo. Täällä on ollut kunnon pullatehdas koko päivän. Siinä on vikasatsi. Wow. Siellä nää meni vähän pieleen, oli ensimmäisiä voisilmia. Hei Pyry! Tulitkö? Pyry mikäkään. Mä oon niin cool. Pearainen on. Moikka!
Siis katso tätä penkkiä. Niinku se on lähestulkoon täydellinen. Ei nyt ihan täydellinen, mutta siis aivan todella ihana. Ja ensimmäinen vaikutelma tästä salista on, että mä voisin muuttaa Hämeenlinnaa pelkästään tämän salin takia. Oho. Tää on kyllä oikeesti ihan sit Tampereenkin standardeilla ihan pirun kova sali. How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you. Dr. Mikeilta, lihastohtori Mike Israelilta otettu tää liike. Kannattaa kokeilla, jos ette ole ennen tehnyt. Ihan pirun hyvä venytys tulee. Käytännössä siis otat penkin, meet tähän niinku väärinpäin. Normaalisti perse olisi tietenkin tuolla. Nostat sen itelle päälle tueksi. Ja sitä on niinku, liikkeen nimi on Lying Down Dumbbell Bicep Curl. Eli sit kun sulla on setupattuna penkki tähän, ota kohtuulliset painot, eli jos sä teet normaalisti hauiskääntöjä jollain 15 kilolla 20 kilolla, niin 25-30% pienempi paino tähän, semmonen minkä pystyy oikeasti hallitsemaan. Ja pointtina tässä on vaan maksimoida se venytys, sen takia tää tehdään makuulteen. Venytys saadaan maksimoitua sillä, että tuodaan käytännössä olkavarsi, eikö tää ole olkavarsi? Joo. Olkavarsi tuodaan tähän taakse silleen, että se ei koske maahan ja kontrolloit sen painon. Eli tää on nyt se liikkeen alaosa. Ja sitten kun väännät sen ylös, niin pyrit pitämään olkavarren mahdollisimman lukittuna, kyynärpään paikan lukittuna. Eli ideana vaan, että kontrolloit olkapäät, ei lähde elämään, pidä kyynärpäät lukittuna. Ja se liike on käytännössä tää. Ylhäällä puristat ihan vasten. Käytännössä koitat niinku vääntää hauksen ikään kuin rikki, vääntää käden rikki. Tuot sen tähän, sit hallittu lasku. Oikein mehustele sitä venytystä. Siitä tietää, että on hyvä paino, että se käy raskaaksi jo ekan 14 aikana. Ja sitten loput väännät vaan väkisin. Jos se formi vähän kärsii niissä vikostoistossa, niin ihan sama. Kunhan sä saat semmosen 5-6 oikeesti hyvää laadukasta toistoa sisään. Ja sen kyllä huomaa sarjan jälkeen, että se on ottanut hauis itteensä, koska ihan jäätävä sellainen revitty olo. Oikein tuntee, kuinka siellä on maksimaalinen lihasvaurio tapahtunut. Siitähän se kehitys tulee. Noniin. Muutama kassi. Haaste. Kannan niin monta kassia kerralla kuin Eikö tämähän on se perus kehonrakentaja ja faija moment. Että on pakko päästä sisälle niin kuin yhdellä kerralla, saada kaikki kannettua kerralla. Ja mä herrasmiehenä otin pelkän kameran ja Nelli. Me tultiin muutamaksi päiväksi viettää joulua. Joo. Tultiin Lahteen Nellin porukoille aatoksi. Valmistaudu koirahyökkäykseen. Terve! Vähän nuorempia ja energisiä kavereita kuin meillä. Hiljaa. No niin. Joo, onnistuin saamaan vielä jostain jouluksi nuhan itselleni, mutta ei aina tässä häiritä.
karva-aivot rivissä. Onpa se utelias. Mitä? Komennatko niitä katsojia? Komennan niitä, että niiden pitää kommentoida, että mitä videoita ne haluaisi nähdä jatkossa. Niin. Ja ne vois vaikka tykätä meidän videoista, jos ne tykkää niistä. Ihan ei oo pakko, eiks niin? Ei oo pakko, mutta jos tykkäätte, niin tykätkää ihmeessä.